You are now about to witness the strength of street knowledge. Tässä biisissä Euroopan kriisissä vahva on tää räppi, nyt palaa herrain näppi. Miten jaksat, sinä maksat! Go show, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a cloudy like it's your birthday. And you know we don't give a f**k if it's your birthday. You'll find me in the club, bottle full of book. Well, I got what you need if you need to fill a bar. I'm gonna have a sense of what you need to get lost. Come give me a hug, you're getting drunk. You can find me in the club. Se on tehty sillä tavalla se poliittinen asiakirja, että me on käyty kuukausia keskustella ihmisten, jäsenistön, erinäköisten sidosryhmien kanssa. Meitä ei hävetä sanoa, että meitä kiinnostaa se, mitä mieltä Suomen kansa on. Eihän se voi olla politiikan tavoite, että tehdään eri lailla kuin mitä kansa on mieltä. Me yritämme tehdä sillä tavalla, että mahdollisimman moni ihminen on niistä periaatteista, oikeudenmukaisuudesta, verolinjoista, isänmaallisuudesta, tämän tyyppistä asioista samaa mieltä meidän kanssa. Hyvät ystävät, nyt! Vanha poliittinen kulttuuri on huomiolla. Nimenomaan tämä on poliittinen kysymys. Onko se mahdollista, että mennään jatkuvasti niin, kun demareitten, keskusta ja kokoomusten kohdalla on mennyt? What the fuck I'm thinking about?